tässä on Ressu Redfordin ja sitten Relsi. Elikkä sä oot nyt kasvattanut tätä familiaa tällä tavalla, mutta miten sulla on tullut näin monen väristä nämä mukulat? Se johtuu varmaan noista eikö mistä, soluista? Geeneistä. Joo, just joo. Sulla on pumadassa huulet, vaikka ei ole vielä pussattukaan. Vielä, mutta mehän tuolla takana. Noin, hyvä. Joo, tarvitseehan munkin saada. Joo, kävikö hei Redfordille niin vähän sillä tavalla, että tuli yksinäinen olo, niin sä keräsit tällaisen kokoonpanon ympärille? Joo, hänen kanssa mä oon ollut itse asiassa jo 20. No sehän tietää koko Suomen kanssa, että sä oot miesten kanssa, mutta entäs nämä tytöt? Heidän kanssa mä en ollut ollenkaan. No niin, justi aivan ihanaa. Ei muuta kuin hyvää jatkoa ja kaikkea onnea koko Relsille ja ei muuta kuin... Miten se meni?